valmiuslainsäädäntökokonaisuudesta. Esitin ryhmille lopussa kaksi kysymystä. Ensimmäisen kysymyksen sen, että pitäisikö ryhmien mielestä siirtyä myös muihin kovempiin toimenpiteisiin kuin joista ollaan tällä hetkellä päätetty. Tässä ryhmien kannat poikkesivat. Toiset olivat jo tässä vaiheessa tilannetta valmiita kovempiinkin rajoitustoimiin. Osa oli kannalla, että vielä on liian aikaista sanoa, millaisia toimia ja missä vaiheessa tarvitaan. Ja tähän jätettiin ikään kuin aikaväliä sille, että myöhemmin on mahdollista, mutta vielä on liian aikaista sanoa. Ja toinen kysymys, jonka kysyin ryhmiltä, oli se, että jos tarvitaan, voidaanko ryhmien mielestä tai tulisiko valmiuslaki ottaa käyttöön siis tarvittaessa. Jos olisi tilanne, että ei riittäisi se, että meidän nykyisen voimassa olevan ja nykyisen käytössä olevan lainsäädännön pohjalta olisi mahdollista nykyisinkin totta kai tehdä toimenpiteitä ja viranomaiset ja toimivaltaiset tahot näitä toimia jo tekevät, mutta jos tämä koettaisiin, että se ei ole riittävä, tehtäisiin toimia, jotka menisivät näiden rajojen yli, niin olisiko ryhmillä valmiutta ottaa valmiuslaki tällaisessa tilanteessa käyttöön, ja tähän myös kuulimme alustukset ja arviot niin alivaltiosihteeri Lankiselta, oikeuskansleri Pöystiltä, kuin sitten myös meillä oli oikeusministeriön edustajia paikalla, virkamiehiä paikalla arvioimassa tätä, niin kaikki ryhmät totesivat, että tällaisessa tilanteessa he antaisivat tukensa sille, että valmiuslaki voitaisiin ottaa käyttöön. Eli tästä vallitsi aika lailla yksituumaisuus, mutta toki korostettiin sitä, että näiden kriteerien pitäisi täyttyä totta kai, ja tämä pitäisi huolella katsoa, täyttyisivätkö kriteerit sille, että valmiuslaki otettaisiin käyttöön. Ja myös haluan korostaa sitä, että tänään ei siis tehty päätöksiä siitä, otetaanko valmiuslaki käyttöön. Se on eri prosessi. Siinä totta kai hallitus yhdessä tasavallan presidentin kanssa arvioi, onko tälle tarvetta. Se arvio tehdään sitten vielä paljon huolellisemman ja perusteellisemman keskustelun pohjalta, ja sitten se prosessi etenisi niin, että sen jälkeen valtioneuvosto antaisi asetuksen, se asetus vietäisiin eduskuntaan, ja eduskunta katsoisi, voidaanko hyväksyä se, että siirryttäisiin poikkeustilanteeseen, ja voitaisiin sitten toimia laajemmilla toimivaltuuksilla kuin mitä tällä hetkellä esimerkiksi valtioneuvostolla on.